Hyvää huomenta. Tänään on perjantai. Huomenna 1 viikko kisoihin. Tai no, miten se nyt laskee tänään. Ehkä jo lauantai on siis kisapäivä ensi viikolla. Eilen kävin kampaajalla laittamassa kisatukan kuntoon. Suklaan ruskeeta ja sitten tasattiin myöskin latvat. Tästä tuli oikein ihana ja freesi. Ja tänään sitten vielä jatkuu tommosia viimeistelyjuttuja. Mutta sitä ennen tehdään aamutoimet ja laitetaan päivä käyntiin. Eli tässä on jälleen kerran meidän ensimmäinen ateria. Kaurahiutale 30 grammaa, raijuusto 100 grammaa, omena 80 grammaa, profiili 90 grammaa, tumma suklaa 10 grammaa ja sitten kahvi, aamuvitamiinit ja vettä. Nyt me mennään käymään Einolla mun hierojalla. Tsekataan vielä viimeisen kerran, että toi mun vähän tommonen ongelma-alue pysyy auki tai on auki, niin se ei sitten vaikuta poseihin tai vaikuttaisi niin kuin mahdollisimman vähän, niin tsekataan toi lavan alue ja sitten varmaan käydään silleen hellästi jalatkin läpi, jos sieltä vähän lähtisi nesteitä vielä poistumaan. Toi on nyt viimeinen käynti sitten Einolla ennen klassikkia. Niin ihan kiva. Semmonen rentouttava enää ei voi ottaa tässä kohtaa silleen kovakourisesti, niin kerrankin saa mennä hierontapöydälle rentoutumaan. Mulla on siis ollut vähän haasteita siinä, että toinen hartia jää korkeammalle poseissa ja sitten mä en saa avattua latsia siltä puolelta, mikä jää korkeammalle niin kokonaan. Niin Einosta on ollut kyllä tosi iso apu tossa, että ollaan saatu pidettyä kroppaa auki. Niin treenit on kulkenut, ei ole ollut mitään niin kuin ihmeellisiä tai semmosia erityisiä jumitiloja missään, mikä on super jees. Ja sitten myöskin poseerauksissa näkyy, että saan paljon paremmin tai huomattavasti paremmin sen ongelmapuolen toimimaan. Poset näyttää omaan silmään tosi paljon paremmilta kuin viime kaudella, niin toivotaan, että se näkyy myös lavalla, että asian eteen on jotain ainakin yritetty tehdä. Oho! Oikein hyvä. Jep. Se on aina kun pistää pöydän päälle tuolla. Ihan sairaan hienot. Voidaan pistää vaikka sininen. Crazy. Kyllä. Diskovalo. Saa isoimmat tunnit sieltä pois, niin ei se nyt tässä näy. Mullahan on vielä ensi viikollakin yläkroppaa. Niin. Tietty pumppitreenit, mut sit mulla on myöskin niinku ihan semmonen ohjelman mukainen treeni, mut se on joku Max Rear 2. Ei siinä kyllä paljon. Ei se, jos oikein niin mikroskoopilla rupee kattoo, niin on se kyllä aika tasainen. Kyllä. Mä luulen, että me ollaan saatu pidettyä sitä. Joo. Valmista. Me olemme valmiita. No niin, että Valmiita kisoihin. kyllä. Onko hyvä? On viimeisen päälle. No niin, kotiin saavuttu. Mä väsäsin tossa just lounaan. Eli ateria 2. 300 grammaa kasviksia, 120 grammaa maustamatonta kanan filesuikaletta. Sitten mä tykkään laittaa salaattia aina tänne sekaan, sekoittaa koko homman mössöksi, niin sitten se tuo semmoista kivaa pikku crunchia. 20 grammaa avokadoa ja sitten kastikkeena vähän niin tällaista olympusjogurttia.
Ja sitten suolaa. Mä mittaan aina koko päivän suolan tämmöiseen purkkiin ja laitan sitten tästä, niin pysyy suola suht vakiona. Nyt tämä herkku naamariin ja sitten ruvetaankin tekemään lähtöä treenille. Sitten mennään taas salille tekemään yläkroppatreeni ja sitten 15 minsaa on aerobista sen treenin jälkeen. Ei paha. Päivällisellä on ihan tismalleen samanlainen setti kuin lounaalla ja sitten vedän vielä 5 grammaa kreatiiniä. 300 grammaa kasviksia, 120 grammaa kanaa, 20 grammaa avokadoa, vähän salaattia, 15 grammaa sitä jogurttia. Mä kävin tuossa hammaslääkärissä tekemässä kevytvalkaisun. Mulle on tehty 2 vuotta sitten laservalkaisu, niin sitten tuo kevytvalkaisu toimii semmoisena ylläpitona. Ja nyt mä kokkailen huomiselle safkoja. Lähdetään tosiaan Helsinkiin tiimin kisakenraaliin, niin kanaa. Tähän tulee kanakasvissetti ja toinen samanlainen. Mutta mä kokkailen tässä nämä huomiset sapuskat valmiiksi. Ja sitten pitää tänään vielä suihkussa kuoria ja suihkun jälkeen rasvata koko kroppa. Tää on tätä ihanaa aikaa, kun saa olla tekemässä harva se ilta. Ja sitten suihkun jälkeen iltapalaa vielä ja sitten nukkumaan. Niin jaksaa sitten huomenna treenailla kisakenraalissa. Ihan superkiva mennä sinne. Just niin kuin tällä valmentajan näkökulmasta se valmentaa, niin se oppiminen on kans siinä hyvä. No niin, Helsingissä ollaan. Mun valmentajahan ei siis tiedä, että mä oon tulossa, koska mun piti olla kuntokuvissa. Mut sit mä peruin sen, niin katsotaan yllättyykö se, kun se näkee, että mä tulinkin.
on tää pöllitty haarukka. Vahingossa otin mukaan, kun jätin sen tonne kippoon. Come closer. Eli 300 grammaa kasviksia, 120 grammaa kanaa, 30 grammaa avokadoa ja sitten suolaa. Mä kerkeen saamaan tän mun safkan valmiiksi, jos pitää jatkaa. Sitä tehdään Espanjassa. Tai siis jotkut tekee. Mitä tuupitaan itselle parempi paikka. Kiesiin, mä lähden kuisiin, tuu mulle kuin hiljaisuudet. Meditaatiossa kaukana kaikesta ääninnästä, mitä liiaksi kuulen. Mut putko pitää tää fokusta. Mennään hankkimaan lihakset. Joo. Jee. Tämä oli se muscle and power. No niin, samanlainen setti. 300 grammaa kasviksia, 120 grammaa kanaa, 30 grammaa avokadoa. Ja sitten salaattia, kurkkuu, tomaattia ja suolaa. Näillä mennään.